ootkin, että vau, vittu, tämähän on hirveetä. Miten mä oon voinutkin mennä. Mutta se, että sä istut niinku joka päivä, joka arkipäivä, viikonloppu, sä istut jostain syystä juomassa sitä olutta, niin sen mä roppasin kokonaan. Sitten mä roppasin ihan kokonaan sen, ja siinä vaiheessa, kun se alkoi se kone putsautua, niin se johti siihen, että se syömistottumukset muuttu. Sitten tuli jossain vaiheessa, mä en edes tiedä mistä se tuli, että kokeilee sitä paastoa, mutta sekin oli ihan ohjattu juttu. Sitten mä olin syömättä yli se 2 päivää ja mä huomasin ne efektit. Niin sitten se valaistui, se tieto alkoi putoa herkemmin. Ja sitten mä lähdin vähän niin kuin chaseaa sitä. Toiset chaseaa Dragonia, niin mä chaseaan sitä tietoa. Mutta pointti siinä kaikessa, niin sitten kun se yhteys löytyy, niin sit, vaikka sä menisitkin ja tekisit sitä, että sä dokaat tai sä syöt sitä paskaa, niin silti se sun kroppa muistaa jo, sä oot tietoinen jo siitä paremmasta ja siitä, mikä se oli silloin, niin sä hakeudut automaattisesti. Se on vähän niin kuin kuminauhaa venyttä, sä palaat sinne takaisin ja sitten taas se kroppa toimii. Eli sä pystyt sellaisiin niin kuin jaksottaisiin NS-irtiottoihin tai että sä voit nauttia elämästä hieman laveammalla kädellä ja olla vähän kännissäkin. Mutta mutta ikään kuin just se, että se sun kroppa hakee sen, että mikä on se sun optimaalisi. Ja se on, mä puhun itse sellaista vähän niin kuin intuitiivisesta syömisestä. Se on ehkä enemmän naisten juttu tai silleen, jos ajattelee kuukautiskiertoa ja kaikkea. Mutta loppujen lopuksi se, että päästään siitäkin se kaikki kontrolli irti. Ja syöt vähän niin kuin mitä milloinkin tekee mieli, niin oikeastaan se sun elimistö on sillä tavalla jotenkin ihan järkevää ja fiksu, että kyllä se hakee sen balan. Niin, juuri näin kun sitä kuuntelee. Se on just noin, miten niin kuin te puhuitte ja Timokin puhut. Mullakin. Mäkin olen syönyt nyt 2 vuotta tosi puhtaasti ja esimerkkinä Tomminkaakin puhuttiin tästä. Käy jossain lounaalla, niin mäkin voi tulla äkkiä viikon kipeä. Joo. Ei kroppa kestä. Tämä just, joo. Mutta sitten taas, mitä kauemmin sä syöt puhtaasti ja järkevästi, niin se hakee nopeammin paikkansa, että sä et ole kipeä enää kuin 2 päivää. Joo. Se hakee, niin kuin se keho puhdistaa nopeammin itsensä, paljon nopeammin. Kyllä. Ja sitten jos miettii, mitä on syönyt, että se oli poikkeuksetta just lounasta ja muuta. Ja mä oon nyt viime vuonna puhunut paljon esimerkiksi rypsi, rapsi,